Lähtö 5, lähtöauto on liikkeellä. Toto 65 pelin toinen kohde, Vermon talvikap karsinta. Lämmiveri tammoille, ryhmä ajona 2120 metriä, enintään 17 500 euroa tienanneille. Käsilman mukaisena ajetaan 6 parasta lauantaina 13.3. ajettavaan finaaliin, 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään, keskeltä avataan hyvin 4 Simon Angel, 5 Lamas Montaeri ja ulkoa 7 Nashville Nancy panostavat starttiin. Sisältä pitää kuitenkin vielä johtopaikkaa 1 Beauty Airin, keskeltä 5 Lamas Montaeri ja ulkoa 7 Nashville Nancy tulevat myöskin kovaa. Beauty Airin pitää aluksi johtopaikan, mutta 7 Nashville Nancy tulee vauhdilla ja etenee kärkeen, kun kaadutaan takasuoralle. 5 Lamas Montaeri menee kolmanteen sisälle ja neljänteen sisälle 2 Bella Bloom. Alussa jäi roikkumaan 3.8 Here I Go Again, se pakitteli joukon hännille. Nashville Nansin ja Hannu Torvisen tahtiin avaus 500 13.6. Samassa kolmatta ajaa eteenpäin lähdön suosikki 9 Ranch Rocky Road ja paikalle toisella ilman vetoapua. Sen taakse toiseen ulos näin 4 Simon Angel, 3 ulkona 6 Nutcracker. 4 sulkona 10 Sandvik Kodaiva, 5 ulkona 12 African Queen, 6 ulkona 8 Here I Go Again, 5 sisällä puolestaan 3 Archen Töyli ja 6 sisällä päättää porukan 11 Majestic Missy. 7 Nashville Nancy johtaa Vermon talvikapin karsintaa, kun kaadutaan annettu suoralle rinnalla 9 Ranch Rocky Road. Toinen pari on 1 Beauty Airin ja 4 Simon Angel. Kolmas pari 5 Lamas Montaeri ja 6 Nutcracker 17.7 1000 metrin väliaika. Ja sitten päätöskierrokselle. Neljännessä parissa 2 Bella Bloom ja 10 Sandvik Kodaiva. Viides pari 3 Archen Töyli, 12 African Queen ja 6 pari 11 Majestic Missy ja 8 Here I Go Again. Mennään talikaarteeseen. 6-5 pelineen toisessa kohteessa viidennessä lähdössä ja 7 Nashville Nancy johtaa 800 metriä matkaa maaliin. 9 Ranch Rocky Road suosikki on rinnalla. Toisessa ulkona 4 Simon Angel, 3 ulkona 6 Nutcracker, ei vielä kirejä kolmannella. Johtavaa seuraa 1 Beauty Airin. Nyt hyökkää viidennestä ulkoa Tuomas Korvino ja numerolla 12 African Queen eteenpäin. 3.517.6. Kolmelle nostaa eteen 6 Nutcrackeria eteneekin hyvin, kun lähdetään päätös 500:lle 7 Nashville Nancy saa painetta numerolta 9 Ranch Rocky Road ja vauhdissaan 6 Nutcracker. Tätä seuraa hyvin 12 African Queen. Toisessa ulkona 4 Simon Angel vailla kirjatiloja. Johtavan takana pussissa myös 1 Beauty Airin takaa yrittää myös 8 Here I Go Again. Ei etene sen takaa 4-4-3 Archen Töille. Nyt iskee 4-4 myös 12 African Queen. 7 Nashville Nancy kärjessä, 9 Ranch Rocky Road hankkimassa otetta rinnalta ja ulkoa kirii hyvin 12 African Queen. Ranch Rocky Road kärkeen, mutta 12 African Queen kirii hyvin. Ranch Rocky Road saa haasteen numerolta 12 African Queen, joka kirii vauhdilla voittomatsiin ja lipuu lopussa edelleen voittoon 12 African Queen ja Korvenojaa. Seitsemäntoista, kolme päätös 510 minuuttia kuudennen lähdön esittelyyn. Voittajaksi vahvistetaan lähdössä 5-12 African Queen Tuomas Korvenojalla 17-5.
Esittäytymässä on viidennen lähdön Vermon talvikapin karsinnan voittanut 12 African Queen. Oy Trot AB ja Herttuola Oy ovat kasvattaneet Oy Trot AB ja Jyrki Seppä omistavat Espoo Savonlinna akselilta. Tuomas Koronen valmentaa ja ohjasti kauden avausvoiton 5-vuotiaaksi kääntyneellä Tammalla. Karsintavoittajana finaaliin 12 African Queen, Tuomas Korvenoja, onnittelut voitosta.